menneisyyden takia. Aika monissa vaaleissa en äänestänyt ketään. Mä oon käytännössä yksinhuoltaja, mä tienaan vitu hyvin. Se jätkäri, mun kroppa tuottaa liikaa testosteroniä. Ei saa olla mielipiteet, pitää olla passiivinen. Mikä on vasten mielistä, jos muuttuu hyvin? Mikä on ikävän näköistä, viha ja henkeä? Nainen ilman suhdetta on uhkaava. Mitä eikö mainita biisissä? Tappani! Mikä on sotilaan naiselle? Valta ja halu. Asevelvollisuus vaan miehille, ei tasa-arvo. Psykoosi on kokeilu. LSD, sitä ei oo. Opera, rakastan sitä, perisynti. Sille ei voi mitään, orgasmi saa helposti. Homo, hetero, nämä rompi. Ei saa olla mieleen. Pitää olla passiivinen. Mikä on vasten mielessä, jos puhuu hyvin? Mikä on ikävän näköistä? Hyvää joulua Kuopioon! Hyvää vappua! Mitä me nyt kirjoitamme täällä? Olette ihania, ihan mieletöntä.